Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Corsairin kanssa. Corsair K100 RGB on Corsairin uusin lippulaivamalli, joka tulee mallistossa Corsairin K95 Platinum RGB Platinumin yläpuolelle. Suositushinta näppäimistölle on Suomessa 250 euroa, joka on hyvin korkea hinta näppäimistöstä. Tällä videolla siis tsekataan itse näppäimistö, sen ominaisuudet, testataan sitä CSGO:n Deathmatchissä ja lopuksi me annan vielä semmoset pienet loppuvaikutelmat tästä näppäimistöstä. Mie unboxasin tämän näppäimistön äsken ja liitin sen tietokoneeseen, mutta ennen kuin mennään tarkemmin tähän ensivaikutelmiin siihen, miltä tämä näppäimistö tuntuu, katsotaan speksit läpi. Corsair K100 RGB on vaikuttavilla ominaisuuksilla varustettu pelinäppäimistö. Luonnollisesti Corsairin tyyliin kuuluvasti jokaisen näppäimen alla on erikseen säädettävä RGB-valo, ja lisäksi näppäimistön reunoilla ja takareunalla on 44-vyöhykkeinen RGB-valojuova. Kytkimet näppäimistössä ovat täysin uudet Corsairin omat OPX RGB-kytkimet. Ne ovat optiset, jonka ansiosta kytkimerekisteröintietäisyys on hyvin alhainen 1 mm. Kytkin on tyypiltään lineaarinen, eli painallus on alusta loppuun saakka sulava ilman töyssyjä. Painallusetäisyys on 3,2 mm ja painallusvoima 45 grammaa. Se on siis hieman kevyempi kuin tyypillisin 55 gramman painallusvoima. Corsair lupaa kytkimille 150 miljoonan painalluksen kestävyyden. Vaihtoehtoinen kytkin vaihtoehto julkaisussa on Cherry MX Speed RGB Silver kytkimet. Toinen merkittävä uusi ominaisuus on Corsair Axon. Se on yhdistelmä näppäimistön sisällä olevaa teknologiaa, jonka ansiosta näppäimistö rekisteröi painallukset ja kommunikoi tietokoneen kanssa 4000 kertaa sekunnissa. 4 kertaa useammin kuin tavallinen pelinäppäimistö. Samalla Corsair sanoo K100 olevan markkinoiden nopein näppäimistö ja tarjoaa väitteelle tueksi tämän graafin. Näppäinhatut ovat erittäin laadukkaista PPT-muovista valmistettuja double shot-menetelmällä. Näppäimet ovat myös nyt standardijärjestyksessä, eli nyt muiden valmistajien näppäinhatut sopivat täysin. Aiemmissa Corsair-näppäimistöissä, kun alin rivi on ollut standardin ulkopuolisessa järjestyksessä. Vasemmassa reunassa on 6 erillistä makronäppäintä, jotka on synkronoitavissa Elgato Stream Deck-sovelluksen kanssa. Lisää Stream Deckistä löydät tästä videosta. Oikeassa yläreunassa on medianäppäimet ja vasemmassa yläreunassa uutena ominaisuutena on IQ-kontrollirulla. Sen perusideana on olla säätörulla, jolla voi säätää samanaikaisesti montaa eri asiaa. Esimerkiksi valaistuksen säätö onnistuu, avoinna olevan ikkunan vaihto toiseen ja median pikakelaaminen tai peruuttaminen. Näppäimistön takareunassa johdon vieressä on USB-läpivienti, johon voi kytkeä esimerkiksi hiiren kiinni. Näppäimistön mukana tulee magneettisesti kiinnittyvä rannetuki. Suositushinta on 249 euroa ja halvimmin näppäimistöä myyvän liikkeen löydät tämän videon tiedoista löytyvästä linkistä. Ensivaikutelmat tästä näppäimistöstä, kun minä avasin tuon paketin, on ensimmäisenä se, että laatuvaikutelma on todella korkea. Näppäinhatut on PBT-muoviset ja double shot-menetelmällä tehdyt, eli ne on todella laadukkaan tuntuset ja näköiset, eli ne on tämmöiset karhean pintaset. Ja PBT-näppäinhattujen etu on se, että vaikka sä käytät sitä näppäimistöä kuinka kauan, niin se pinta ei esimerkiksi silotu, mikä on ongelma ABS-muovisissa näppäinhatuissa. Eli jopa kuukauden parinkin jälkeen alkaa se pinta silottumaan ABS-näppäinhatuissa, kun taas PPT-muovisissa tämä ei ole ongelma. Päällisrunko on alumiininen, täällä on myöskin laadukasta muovia pohjassa, kaikki tuntuu ja näyttää hyvältä. Eli tää todellakin on laatuvaikutelmaltaan yksi parhaita näppäimistöjä, mitä mulla on ollut testissä. Kirjoitustuntuma tässä näppäimistössä on mielenkiintoinen, koska nämä kytkimet on Corsairin omat kytkimet, niin kuin tuossa äsken voiceoverilla kuulitte, ja 1 mm rekisteröintietäisyys on suhteellisen lyhyt, ja se vastaa oikeastaan Cherry MX Speed-kytkimiä, ja se koko painallusetäisyyskin 3,6 mm on hyvin lyhyt, ja lineaarisena se voi olla aika mielenkiintoisen tuntunen, joten testataan ensimmäisenä, miltä tämä näppäimistö tuntuu, koska tätä me on odottanut jo pitkän aikaa, koska me on tiennyt, että tämä näppäimistö tulee jonkun viimeisen kuukauden ainakin, ja siitä lähti me ollut silleen, että kohta se tulee. Eli jos kuunnelkaa ensinnäkin ääntä. Lineaarisiksi nämä on ihan suhteellisen hiljaiset. Näppäin painallusten ääni on semmoinen ehkä enemmän semmoinen tonks-mainen, sen sijaan se on semmoinen klik-mainen. Ja se on niin huomattavasti erilaisempi ja tietyllä tavalla jopa ehkä enemmän satisfying kuin semmoinen perinteisempi klik-ääni. Eli tämä on huomattavasti matalampi ääneltään. Kirjoitusmukavuus on vielä semmoinen kysymysmerkki, koska minä just aloitin käyttämään tätä näppäimistöä. Ja kysymysmerkki on myöskin siis se, että koska tämä lyhyt on tämä painallusetäisyys, niin se ensinnäkin vaatii totuttelua, koska mä
painan niin kuin liian pitkälle tätä näppäin, että yritän painaa sitä pohjaan niin kuin tyyliin tuplasti pidemmälle ja me käytän tähän liian enemmän niin kuin painalluksen voimaa kuin mitä tarvitsisi. Painallus itsessään ei ole siis mitenkään erityisen kevyt, mutta se on niin kuin huomattava kuitenkin. Rannetuki on sellainen juttu, mistä me tykkään tässä näppäimistä erittäin paljon, eli tämä on magneettisesti kiinnittyvä. Tai jos haluaa laittaa paikalleen, se on vaan kirjaimellisesti työnnä sen tähän alle, naks, se meni paikalleen. Sitten se myöskin samalla tavalla lähtee yhtä helposti ja tämä on huomattavasti pehmeämpi ja mukavamman tuntunen kuin aiemmissa Corsairin näppäimistössä olevan rannetuen tuntuma. Tämä on todella pehmeä ja todella kestävän tuntunen, hyvää työtä Corsair, tämä on huomattavasti parempi. Mediarulla tuntuu yhtä hyvältä kuin aiemmissakin malleissa, kaikki näppäimet tuntuu kyllä itse asiassa yhtä hyvältä myös. Laitoinko se musiikkia soimaan tuonne. Ensivaikutelmat siis mulla tästä näppäimistöstä on erittäin positiiviset. Ja tässä kohtaa on mun mielestä todella helppo sanoa, että Corsairin uusi lippulaiva on todellakin lippulaiva ja huomattava parannus edellisiin. Ja mä sanon tämän tässä niin kuin alkuvaiheessa jo ennen kuin mä oon kunnolla päässyt esimerkiksi CSGOssa testaamaan, miltä tämä näppäimistö tuntuu, että tähän mennessä on todella positiivinen kokemus. Ainoat kaksi miinusjuttuja tässä näppäimistössä on ensinnäkin se, että johto ei ole irrotettava, ja sitten se, että tämä on ihan full size näppäimistö, eikä esimerkiksi vaikka 10-kiiles tai 60%. Tämä on hyvin massiivinen niin kuin leveydeltään että pituudeltaan, joten tämä ei todellakaan ole mikään semmoinen pieni söpö, pieni söötti näppäimistö, vaan tämä on oikein semmoinen massiivinen ja todellakin iso. Mutta nyt mennään sinne CSGO:hun testaamaan tätä näppäimistöä ja katsotaan, miten hyvä tämä on nimenomaan pelaamisessa, koska kyse on pelinäppäimistöstä. Alright, nyt ollaan laitettu tietokoneeseen kiinni tämä näppäimistö. Mie laitoin juuri äsken 4000 Hz moodin päälle ja mä en ole vielä testannut sitä ja niin, oikeastaan. Eli IQ-ohjelmahan siis näyttää tältä, monille se on varmasti tuttu. Tällä ohjelmalla pystyy just säätämään kaikki valot niin kuin haluaa. Tää jostain on tietyt näppäimet on sillä tavalla, että tää nyt ei ole valassu niitä ollenkaan. Sitä tarjoaa todella ison valikoiman kaikenlaisia erilaisia säätöjä, mitä voi laitella tänne. Täällä on vielä dial-kontrolli. Eli sillä pystyy säätämään tätä IQ-rullaa. Mie en ole vielä perehtynyt ihan täysin siihen, mitä kaikkea dial-kontrollilla pystyy tekemään. Eli mulla on lähinnä se referenssi, mitä Corsair on mulle tarjonnut. Eli heillä on siis tämmönen tietynlainen Reviewer's Guide-systeemi, eli mistä pystyy katselemaan tärkeimmät ominaisuudet, miten niitä käytetään ja näin edespäin pois. Eli sen mie on kattonut. Mennään nytten testaamaan sitä itse CSGOta, koska CSGO on se peli, millä on hyvä testata tällaisia juttuja. Näppäimistön koko oli oikeastaan semmoinen asia, minkä mä huomasin heti ensimmäisenä, kun mä rupesin käyttämään tätä. Eli tää on huomattavasti isompi kuin vanha näppäimistö, ja tää ei ihan yhtä hyvin mahdu tähän pöydälle, eli tää on just semmoisen kokonaispitkän näppäimistön huono puoli. Tuntuma ensinnäkin on hyvä. Voisi mennä itse tänne vähän sivumpaan. Tänne ei yleensä spawnata ja hirveästi ketään. Eli jos testataan tätä näppäimistöä, kun mä painan. No, eipä se tietenkään nuolinäppää auta, kun vastia me pitäisi käyttää. Hyvä, Santeri. Sitä on hyvin hankala sanoa. Sitä on todella responsiivinen. Niin kuin tosi nopeasti rekisteröi kaikki painallukset. Niin kuin kirjaimellisesti sillä sekunnilla heti, kun me painan sitä näppäintä. Mut testataan. Me pistän tämän näppäimistön nytten siihen 1000 Hz moodiin. Katsotaan, huomaanko mie eroa. Defaultina se on 1000 Hz, jotta se toimii kaikilla laitteilla, mutta se pitää erikseen käydä IQ-ohjelmassa laittamassa päälle. Uskallanko me oikeasti sanoa, että täällä on oikeasti merkitystä? Pakko laittaa vielä 4000 Hz moodi päälle. Se oikeasti tuntuu oleva ero. Ja se voi olla ihan hyvin siis vaan placebo-efekti. Mutta niin, kokeillaan vielä uudestaan. Okei, pakko sanoa, siinä on ero. Se ei ole suuri se ero, mutta siinä on kuitenkin ero. Mikä reilis sanottuna mie oletin, että tää on ihan täys markkinointijuttu, koska yleensä tämmöiset asiat on. 4000 Hz kuulostaa ihan älyttömältä summalta tai määrältä. 1000 Hz jo ihan täysin riittävä suurimmalle osalleen, tai näin mie ainakin luullut. Mutta nyt kun mie heiluttelen tätä hiirtä, nyt kun mie siis painelen tätä näppäimiä eteenpäin ja poispäin, niin tää on todellakin responsiivisempi. Yllättävää! Ja siis tää näppäimistön näppäimisten painelus on hyvin matala, eli se lähinnä kuuluu siitä, kun näppäinhatut osuu tuohon itse näppäimistön pohjaan pelinäppäimistöksi. Ja jos mietitään semmoista niinku ultimaattista pelaamista, niin me todellakin toivon, että Corsairilta on tulossa jossain välissä 10-kiiles versio tästä näppäimistöstä, koska sen minä haluan.
koska tuntuma on siis ihan ok oikeasti lineaariseksi, mä totta kai tykkäisin itse enemmän taktailikytkimistä, mutta tässä on siis kaksi eri juttua, mitkä voi vaikuttaa siihen, että miltä tämä näppäimistö tuntuu, tai näistä, niin kuin, tavallaan se, että miten nopeasti se reagoi kytkin niin kuin painalluksiin. Yksi on se, että miten lyhyt se rekisteröintietäisyys on, eli tässä 1 mm. Toinen juttu sitten puolestaan on just se, kuinka usein se lähettää tiedon tietokoneelle. Ja tää lähetti 4000 kertaa sekunnissa, ja sen kyllä eron huomaa. Se ei ole ihan valtava, mutta sen kuitenkin huomaa, mikä on jo semmoinen juttu, että osalle se riittää. Okei, osalle riittää vaan se, että sitä eroa ei edes huomaa, ja silti pitää saada se parempi. Mä vähän kritisoin sitä, mutta niin kun tässä sen eron oikeasti huomaa, mikä on yllättävää. Ja niin, sen takia mä toistelen tätä kovasti tässä näin, koska se on todellakin yllättävä minulle. Mutta lopullinen vaikutelma tästä näppäimistöstä noin puolen tunnin testin jälkeen on oikeasti se, että tämä näppäimistö on hyvä. Todennäköisesti tässä on jotakin huonoja puolia, mitkä huomaa pidemmällä sessiolla, mutta välttämättä ei. Mutta kuitenkin tämä on tässä näin niin kuin testin pohjalta jo pelkästään yksi parhaista näppäimistöstä, mitä minä olen testannut. Jo pelkästään sen takia, että tämä on todella responsiivinen ja toisekseen sen takia, että tämä näppäimistö tuntuu todella hyvältä käden alla. Kuitenkin tämän testisession jälkeen minun ensimmäinen fiilis tästä näppäimistöstä on yksinkertaisesti se, että tämä on erittäin suuri askel eteenpäin Corsairin näppäimistössä. Ja tämä antaa todella kovan vastuksen muille saman hintaluokan näppäimistöille ja hyvin voi ollakin se paras näppäimistö tähän hintaan, en yhtään ihmettelisi. Mutta tässä kaikki tällä kertaa. Laittakaa ihmeessä tämän videon kommentteihin myöskin kommentteja siitä, mitä mieltä olitte tästä videosta, näppäimistöstä. Ja mahdollisesti myös se kysymys, aiotteko te mahdollisesti ostaa tämän näppäimistön, tämän uutuuden. Siinä on muutama kysymys, joihin minä toivon vastauksia tuolla kommenteissa. Kiitos kun katsoit videon, tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!